Sehän on vaan pääasia, että niin ihmiset pääsee näkemään, että kuinka ennen tehtiin näitä vanhoja hommia. Tekee halkoa. Nyt mä sahaan metri pölliä tässä parasta aikaa. Tehdään nyt halkopino. Pino tuohon malliksi. Niin. Nyt mä teen halkopinoon päällipuun tässä. Niin. Joo, nämä on niin sanotut pinon raamit. Näitä ruukattiin sanoa raamiksi, niin pinon korvapuita. Niin. Ja ennen olette niin 8 senttiä, niin sitä pienempiä ei saanut niin kuin halkoa, että siihen täytyy vähän puhuttiin aisaamista, kun niin veistettiin siitä kuorta. Se ei kuiva, jos se ei siitä ole kuori rikki. Se mätänee. Niin sen takia täytyy vähän, ja vaatimus oli, että se olisi niin kuin molemmin puoli vielä. Siihen käytettiin, niin kun oli pientä mettää, niin kuorima puukkoa, millä kuoritaan niin 2 metriä stropsia, mutta pienemmässä määrässä niin sit tehtiin näin kirveen kanssa se aisaamiin. Ja tää on aina kun halutaan, ettei ole sitten mitään esteet, niin jos esimerkiksi on tuolla takanapää jotain oksia, niin kirves käy, niin se voi olla vaikka päässä se kirve. Niin sen takia tarvii kaikki katsoa aina. Aika kierro puupuolikierrosta, niin heitti tuolla matkaa, kun sataa. Mutta nyt jos ne laitetaan, niin se päällimmäinen varvihan siinä niin kuin mätänee, minkä päällä se vesi on. Sehän jää, sehän on niin kuin katto se viimeinen varvi siinä metrin korkeudelle, kun se nyt on suurin piirtein tuossa kohtaa se metri. Mutta jos näin päin laitetaan, niin tästähän pyörii se vesi kahta puolelle. Se menee aina seuraavasta välistä alas. Se menee koko sen pinon läpi päältä alas asti, jos se on näin päin. Niin se mätänee koko pino sitten. Mutta on sen verran puita, että niistä tulee mitä tällä puolella. Halkomatti edustaa suomalaista metsäperinnettä parhaimmillaan. Sillä tarkoitetaan metrin pituisista haloista metrin levyiseen ja korkuiseen kehikkoon tehtyä halkopinoa. Paras polttopuu saadaan koivuhaloista, jotka ladotaan kehikkoon, ja kuivuminen polttopuuksi tapahtuu metsässä kesäkauden aikana. Ahkera motintekijä sai päivässä aikaan kymmenkunta halkomattia,